Ai ai, sen sijaan, että olisin Varsovassa, rakas paroni, olen suurena villinä kasvavan metsän keskellä eläinten valtakunnassa ja kaukana ihmisten toimista. Täällä piikkisten villisikojen ja sirojen peurojen keskellä on vielä nukuksissa ja kolkko niin kuin talvella, mutta kevät on juuri herättänyt sen sinisellä ja lämpimällä valollaan vielä kainojen kukkien puhkeamisella solisevilla vesillä, jotka juosten hakevat yhteistä uomaa. Metsällä on 1000 ääntä. Yöllä yllätämme metsäkukon, joka laulaa ennen aamun koittoa. Täällä on myös metsoja ja pyitä ja joukko erilaisia lintuja tervehtimässä auringonnousua riemulaululla, joka ihastuttaa minua ja antaa minulle hetkeksi siivet. Unohdin sanoa teille, että olemme Volyniassa. Nämä ovat maita, jotka olen perinnyt isältäni, hienoja metsästysmaita, joita herrasmiehemme pitävät suuressa arvossa. Toivon, että jonain päivänä tulette tänne kanssamme, hyvä paroni, pyssyolalla. Odottaessani lähetän teille jättimäismäisen metsäkukon, tai siis teeren sulkija, joka tänä aamuna kesken haltioitunutta lemmenlauluaan putosi vanhan kuusen latvasta sammaleille siihen paikkaan kuolleena, tarhapöllön kuolon kirkaisun saattamana. Sykähdyttävä metsästys! Tuottakoon nämä sulat, onnekkaan metsästyksen hedelmät, teille onnea. Rakkaus ja sota ovat valloituksen kaksi muotoa, sanoi Everste Luutnantti Moll eräässä kauniissa kirjeessään, jota ennen luettiin. Muistatteko niitä? Siis mitkä rivien välit? Kyllä, kyllä, kyllä. Siinä kehoitetaan miestä toimiin. Nimenomaan.